Mitä toi rinteiden ulkopuolinen toiminta? Eipä oo sinne isi antanut hirveemmin lupaa mennä. Niin, tekisikö mieli mennä? Nyt tuntuu semmoilta hiihtoleppä tähdeltä. Vauhtia vaan olisi enemmän sanoa. Niin se on tosi. Että vähän oli sillä lailla loipa. Leppo saa kurvailua. Vähän semmoinen, että ei tiennyt yhtään, että mitä tuolla on eessä. Ja välillä pehmeitä, välillä kovaa, niin oli aika hassuin. Hymyillään vähän lisää. Ja... Niinkö? No joo. Katsotaan, jos päästäis nauraan kohtaan. Ensimmäinen mäki on nyt takana. Ja nyt leiriläisiä lähdetään viemään isompiin mäkiin. Siinä vaiheessa lisähaasteiksi tulee jyrkemmät profiilit ja vaihtelevat lumiolosuhteet. Siinä laskuvälineen ja vauhdin hallussapito kasvaa arvon arvaamattomaan. Onko se nolla? No joo, tässä. No ehkä nyt on niinku Paikka on Kotkoskaisan pouli. Siinä on joku 300 metriä korkeuseroa. Siis voi tästä näyttää aika jyrkältä tuo paikka, mutta se ei ole jyrkkä. Se on, heti kun menee tuo reuna yli, niin se näkyy tuonne ihan loppuun asti koko se laskulinja. Se on nyt niin tämmöisellä samanlaisella tuulen pakkaamalla lumella, mitä tää yläosakin on. Takke Pasi tässä. Ylellä on tilanne se, että porukka on nyt jaettu kolmeen ja tästä lähdetään levittäytyy niille kolmelle linjalle. Jos sieltä tulee, jos haluat, ettei halua laskea tuo sumus, niin laskee poikki tähän meikän tykö. Laskee tästä alas tätä jotkan pohjaa, niin pääsee ihan hyvin. Alright, eli lasketaan yksi kerrallaan. Mä menen ensin ja mä lasken sen verran, että säilyy vielä näköetäisyys. Sitten mä huudan, että ok, voi tulla. Sovitaan järjestys, kuka tulee ensimmäisen perässä. Laskee siihen mun viereen. Mutta ei laske missään vaiheessa niin kuin mun yläpuolelta silleen, että jos jotain lunta tai muuta lähtee, niin tulee mun tai sitten muiden päälle, ketä on siellä alhaalla. Miltäkä tuntuu? Sama haata. Hyvä valinta tää kuru. Joo, näyttää ihan hyvältä. Lumi on vähän kovaa olossa, mutta varmasti pysyy laualla. Toivottavasti. Ei mene tuonne sumuun mitään asiaa. Että odotellaan rauhassa ja tilanteen mukaan mennään ja odotellaan. Kyllä se keli sitä paranee. Se on aina niin kuin jännää siinä se ensimmäinen lasku, että löytää tasaisen kohdan ja ei olisi isoja kiviä siinä. Ja sen jälkeen kun siihen saa jäljet, niin seuraavat keikat on taas helppoja kuin omille jäljille puottelevaa. Ei siinä sitten. Se on se ensimmäinen kerta uuteen paikkaan, niin se on aina semmoista uuden hakemista. Mutta sitähän tämä homma on vissi.
taas tätä porokeittoa. Tosi hyvää tää poro. Olette laskemassa ja tapahtuu se vyöri. Ensimmäinen siinä on se, että koittaa päästä karkuun siitä. Eli mahdollisesti laskemalla sivuun, jonnekin kalliosuojaan, puittesuojaan, semmoisen maaston kohtaan, missä se vyöry ei uhkaa teitä. Sitten jos joku sinne vyöryyn joutuu, niin kaikki silmä kovana tsiikaa sitten se viimeisimmän näköhavaintopisteen, mikä on varma paikka, missä se on nähty se kaveri. Ja siitä vasta levittäytyy ja rupeaa etsimään, koska ei siellä niin yläpuolella tarvitse etsiä ja turhaa tuhlata aikaa, kun ei se siellä kuitenkaan ole. Näillähän etsitään vyöryyn joutunutta uhria. Ja vyörythän on semmoinen ikävä juttu, mitä tuolla vuorilla tapahtuu, ja täällä on kanssa siihen olemassa aika hyvät riskit. Tietyllä kelillä, niin kuin nyt viime viikolla, niin täällä oli kaikki paikat ihan peilijäässä. Ja sen päälle on nyt satanut tätä lunta, ja mikä on tullut tuulen kanssa monin paikoin. Se ei riitä, että tietää niin vallitsevan olosuhteen, vaan se on hyvä tietää, minkälaisia kelejä on ollut viikko, mahdollisesti kuukausikin taaksepäin, edellispäivinä, mistä on tuullut, milloin on satanut, paljon ollut lämpötilat. Minkälaisena se lumi on tullut. Se on semmoinen aika monimuotoinen juttu. Eli kaikista automaattisesti on se, että silloin kun se puetaan päälle, niin se kytketään virta siihen, eli silloin se toimii lähettimenä. Ja sitten taas kun tapahtuu tilanne ja täytyy ruveta etsimään, niin sitten se muutetaan vaan vastaanottimeksi. Se tapahtuu kaikissa niin käytännössä yhtä nappia painamalla tai liikuttamalla. Väittäisin, että semmoinen 30-50 metriä on aika hyvä rintama, missä ne, jos ollaan porukalla liikenteessä, niin levittäydytään se vyöry suuntaisesti ylhäällä ja lähdetään kävelemään alaspäin semmoisella 30 metrin väleillä. Nyt voi hiljentää. Elikkä voitte niinku kulkea ihan reilua vauhtia siinä. Ei nyt se kavis. Tässä lähti semmoinen orttomuksien takakannessa on semmoinen kaavio piirretty. Tässä on tehty tämmöistä sahalaita siksakkuviota, mikä tuo avoin reuna on niin 50 metriä. Eli se on se, milloin se ottaa vielä signaalia. Viimeiset havainnot uhrista oli tässä paikassa. Vyöry on 20-30 metriä leveä ja semmoinen 50-70 metriä pitkä. Valmiit! Paikalla! Toimit niiden annettujen ohjeiden mukaan. Muista on kiire. Tässä on tarkoitus, että ylhäältä lähtee alaspäin. Vetää tuommoista sahakuviota sitä vyörylinjaa pitkin läpi sillä, että saadaan se signaali kiinni. Teette tämmöisiä 90 ja 180 asteen käännöksiä, niin kauan te arvokkaan saatte vaan voimakkaamman voimakkaamman. Hyvä! Harjoitukset on saatu pidettyä ja ilma sopivasti kirkastui siinä välissä, niin lähdetäänpä ja skinnataan tuonne Pihtsos Junnille ja lasket täräytetään sieltä alas. Kelihän näyttää hyvältä. Eli ensin mennään kelkoilla tuohon juurelle ja sitten siitä aloitetaan lihastyö. Tämähän on nyt meillä ensimmäinen kerta tällä leirillä, kun joudutaan tekemään hommia sen lasku eteen. Niin jos on jotakin kysymistä siitä, kuinka se jalka liikkuu eteenpäin ja miten sitä nostetaan ja niin poispäin, niin kysykää toki. Siinä oikeasti on jotakin teknisiä vinkkejä, että miten saa karvat pitämään parhaiten. Huomatkaa tämä klassinen diagonaalityyli. Tällaisia miehiä ei ole syntynyt sitten 60-luvulla. Laitetaan tuommoiset karvat noin, että sit mä pääsin kiipeämään tuohon. Sitten mä luisin taaksepäin vaan. Pääsin ylöspäin. No miten ne laitetaan noihin suksiin? Laitetaan eka... Otetaan tämmönen mies, joka laittaa ne. Miltä ne vielä tämän? En anna kyllä periksi. Mä tykkäsin paljon enemmän, jos näis vaaleanpunaisia karvoja. Semmoista niinku possukaa. Asteikolla 1-5 näetkin nyt on 4,5. Miten parannetaan vielä puolikas? Laitat ite tän seuraavan teipin, kun minä laitoin tän yläteipin, niin tää ei mennä niin hyvin, kun olisi voinut mennä. Näissä uusissa suksissa on tämmönen ongelma, että nämä kaikki vähän vanhemmanmalliset skinien härvelit ei sovi näihin uusiin suksiin. Nämä on aika tämmösiä tylppäkärkisiä, tai sitten on paksut kärjet tai sitten muuta semmoista kikkaa. Onneksi meillä on teippiä mukaan. Pituunti skinnauksen aloittajille, hankkikaa suksenne levyiset nousukarvat, niin säästytte pikkasen vähemmällä kaurapuurolla. Liian kapea skinni, kun tuppaa vähän lipsumaan. Onneksi on syöty sitä kaurapuuroa, porokeittoa tänäänkin. Äidille terveisiä.
Näissä on tällaiset jumalattomat koukut. Näillä nousee vaikka pystyä seinään. Tai tästä ainakin. Semi-iisisti. Telemarkit on Suomen Lapissa se jotenkin semmoinen luonnollisin tapa liikkua, kun täällä ei ole mitään hirveän jyrkkiä nousuja. Eikä mitään hirveän jyrkkiä laskuja ainakaan kovin pitkiä. Niin näillähän pääsee lipsuttelemaan kyllä komeasti. Niin, onko tää ollut ihan leirikoulumeininki? No on. Kyllä teillä niinku, eilen vaan laskettiin, tänään on sit muutakin tämmösiä opetusjuttuja. Tää on leirikoulu. Ja sit kun ollaan vielä tämmösiä leiriolosuhteessa. Mitä se opitti? Mä opin pari etsiä uhria. Sulla oli siinä yhdessä kohdassa, niin lähti vyörykin ihan mukavasti. Joo, vähän säikähin. Se vaan lähti semmosena laattana siitä alta ja sitten lauta upposi sen laata alle oikeastaan, ettei saanut kellumaan siinä. Siinä tuli vähän hätää, että pitäisi saada vaan lauta tuohon lumen päälle. Onneksi se pysähtyi äkkiä, että pääsi itse ohi siitä. Mutta. No mä oon vähän semmonen, että se on sama kuin mulla laittaisi numerolappun koura ja kun tästä ruvetaan mäkeä nousee tuolla, niin se on ihan sama, että mä otan vähän, sen, vähän liiankin tosissaan. Olis voinut vähän rauhallisemmin mennä. Kiva, kun tuli tänne. Taava saa kyllä päästiin skinnaa ylös. Hyvät maisemat, tuli hyvä mieli. Ei se ole silleen niin sit, mistään teknisestä suorituksesta. Se on hyvä fiilis tulee, niin tulee. Pasku oli ihan jees.